Tervetuloa tämän videon pariin. Säätetään mitä mä oon ostanut Lipperin kaupasta. Näitä juhannusostaksia. Sitten täällä on tämmönen ProVäy Showgram sipsipussi. Sitten täällä on kyniä illaksi. Nyt on viisinen. Sitten on tämmönen Pulverit. Suojapaketti. Täällä on välikyniä. Sitten on karkkipussi, mikä on lauantaiksi. Myös päivälle. Sitten on tää Coca-Cola. Tämä Coca-Cola Original Taste. Sitten on mulla tämmönen iso suklaalevy. Marabou tyyppinen Marabou Pixels se suklaalevy. Sitten mulla on täällä tämmönen Filipinos keksipaketti Quick Brand Mix Chocolate. Sitten mulla on täällä energiajuoma tämmönen. Mikä on varro se punainen, mistä tulee tämmönen musta Orkian ED. Ei muuta muuta. Tämmönen taustafisti video oli moi.